Tulee jossain kohtaa. All right. Ei mun tarvitse mitään terveisiä lähetellä, että hyvää jatkoa ja pidä tsemppiä yllä. Selvä, kiitos sulle. Moi. Moro. Noniin, moi. Sitten katsotaan tää Tuksu 2 täältä. No hei! Mites Onks mä vihdoinkin linjoilla? Katso, kun teillä ei ole näköradioa eikä näköpuhelinta ja mulla on ihan hyvät tissit. Sä voit soittaa Mulla on niinku D80. Joo. Ja sit mä niinku bling blingiä ja semmoista glamouria elämää. Haluisit sä hoidella nyt jonkun meidän soittajan? Mä voisin hoidella teidän tuottajan tai jonkun, mitä sä sanoit, anteeksi. Hei, no niin, nyt soittamaan 0604 14553. Ihan tosin, voisis mä hoidella sen jonkun. Tuksu 2, niin sä voit hoidella jonkun nyt meidän soittajan. Niin mä voisin tuolla niinku 7 lehteä ja muuta, mut ne ei ymmärtänyt mua 7 lehdessä. Ei ymmärtänyt? Niin, mä ei ymmärtänyt, vaikka mä sanoin, että mulla on hyvät rinnat. Ja mä olen muutenkin vähän niinku tuksu, paitsi että mä oon vähän kauniimpi. Onks silikonit ja sit mä hiukan, no ei totta kai, no eihän sillä, mulla on kaikki luomua hyvän aikaa. Sulla pitäisi olla ehdottomasti, tiedäksä, silikonitissit ja... Ei, ainoa tuksulla on kaikki luomua. Se ei oo tänä päivänä, ei se kiinnosta vittu ketään, jos on luomut. Kyllä kiinnostaa, jos on hyvät luomut niinku mulla. No eihän me tiedetä perkele, kun ei meillä oo kuvia. No, viittikö sä tulla vilkaseet tänne, jos mä annan osoitteen? Viittikö tulla vilkaseet? Sä voisit vaikka vähän näperöidä ja käperöidä niitä. Niin, että sellainen näpertelyä iltatuimaa vai? Niin, niitä voi vähän kovemminkin ottaa kiinni. Kun mulla on ollut semmosia miehiä, mitkä ei oikein osaa ottaa kunnolla kiinni. Joo, aivan. Niin sä vois olla ensimmäinen semmonen mies, joka osaisi ihan oikeesti ottaa hei, jos mä kiinni. nyt sit oikeesti sinne sitten tulisin, niin oisko siinä niinku RedTube-videon paikka? Siis ehdottomasti, jos pääsee seiskaan. Eihän mä pysty sitä takaamaan sulle millään tavalla. No, mutta voitaisko me jotenkin reklimoida tää asia sillä lailla, että päästä seiskaan? Niin, siihen pitää varmaan kovasti lähteä ankarasti tekemään töitä. Mulla on niinku kaikki muodot kohdallaan. Mut katos, kun mullakin on toi outokumputos ihan kohdallaan, ei siinä mitään. Haluatko käyttää sitä minua? Ai vittu kato, kyllä multa löytyy lääriä. Joo, nyt me ollaan... Niin, et kyllä sunkin vehkees varmasti mahtuu, oli se iso vai pieni. Meinaatko ihan tosissas? No varmaan mahtuu. Niin, että siis eli siinä on niinku, vähän kuin näitä tällaisia takueläkkeitä, niin sä annat niinku takuun tälle palvelulle. Saaks tälle palvelulle takuun, että jos sä vittis soittaa seiskaan mun puolesta, että tämmönen hehkeä nainen, ja sä reklamoit tän mun videon, tän mun tissivideon tai jotain, niin... No ei meillä oo sitä tissivideota vielä missään. Mä haluan glamouria ja bling blingiä, kun mä oon käynyt Miamissä, ja mä oon käynyt Helsingissä. Siis mä oon käynyt Helsingissä jopa. Ja mua ei arvosteta siellä baareissa. Niin ymmärrätkö? Sä oot mennyt ihan... Hei, Lahdesta löytyy sellainen baari kuin tosta Tirra. Meet sinne, niin sua arvostetaan ihan perkeleen korkealle. Ei se on mun tasoseni paikka. Et kyllä mulla täytyy olla joku mun taso. Eihän Tuksukaan nyt mene Tirraa hyvän aika. Vittu, sähän oot lahtelainen, jos sä kerran tiedät ton Tirran. Siis jumalauta, jokainenhan tietää Tirran, et eihän se ole minkään arvoinen paikka, koska jopa Suomi ei tiedä sitä. Niin, mutta sieltä on hyvä lähteä liikenteeseen ja siellä pääsee tai ainakin siellä oli joskus esiintyjiä tällaisia, tiedäksä, kivoja yläosattomia. Ja tiedätkö, mä voin iskeä vaikka Matti Nykäsen, voisi tulla Tuksu 2 ja Matti Nykänen, niin pääsisi hyvin otsikoihin. No nythän Matti Nykänen on hirveän rakastunut ja siinä voi jäädä rakkaus on ohimenevä juttu, se voi olla, kato nyt sitten tää Tuksu 2 jää kakkoseksi, sä jäät kakkoseksi nyt siihen homma. Hei, nyt tulee sulle hoito, hei. Nyt. Hoito mulle? Eikö sinä siis hoidat nyt tämän meidän soittajan? Oi, ihanaa! Pasi, pistä nyt tuo Tuksu 2 oikeesti jo pois. Täällä ei 1000 ihmistä enää kauhean Hei! Älä nyt, kun... Bling ja glamouria vähän elämää. Mulla olisi Pasille ihan asiaakin tässä. Hei, Tuksu 2, katsotaan jossain kohtaa lisää ja No, mutta eikö sä voi
saattaa mut seiskaa tai jotain. En, mut nyt mä laitan No sulle voi vittu, mulla on kamera joka lähtö, on saatana Canonin EOSia ja on vaikka mitä, niin mä hoidan homma. Mä otan suhun Tuksu 2 sitten yhteyttä, niin katsellaan sitten, mutta papi. Hyvät näkymät. Hei, kiitos sulle puhelusta, Tuksu 2, morjes. Nyt riitti toi Tuksu kyllä. Katsotaan, saadaanko me tähän lähetykseen vielä Tuksu 3, saatana, niin me voitais ruveta niinku sitten me voidaan ruveta niinku, tiedät sä, äänestelemään näitä, että mikä on hyvä, yksi, 1, 2. Ehkä se 1 ja 2, kato, että olisi niinku 1 ja 2. Kato, 2 on 1, saatana. Mut mitä sulle kuuluu? No ei tässä mitään ihmeellistä. Lähin sitä soittelee lähinnä, että mikäli oot Facebookista ja tuolta pitkin poikin huomannut, niin on aloittelemassa kanssa tätä videoblogia. Joo. Kyllä siellä joku jotain sellaista kirjoitteli, mutta siis oikeesti mä hänen lähetysten aikana nyt kyllä seurailen mitään Facebookia. Siis ei, kun ylipäätään mä sitä lähdin vaan kyseleen tossa, että niin mikä toi kamera oli, mitä sä pidit mukana tuolla, kun sä kävit moikkaa ronttia ja hakee juomaa ja... Se oli tollaan langaton jännä itse rakennettu kuvio. Ja itse rakennettu oikein? Niin. Okei. Luuleeko sä, että mulla on varaa ostaa mitään? Siis tää... No en todellakaan, kun ei itselläkään ole. Meillä on nyt kuitenkin tässä kuuntelijoita varmaan tullut uusia, näköjään 1266 kuuntelijaa, niin homman nimihän on se, että mä teen tätä ihan harrastuksena. Mä en tästä saa rahaa, mutta kun näitä kuuntelijoita nyt tähän on tullut ja kaikkea muuta tällaista on tullut videoja... Saathan sä noin sponssituet ja nää VIP-linja, tai siis osan. Eihän mä saa mitään. Siis hei, näillä pidetään yllä sitä, että meillä on ensinnäkin jakelujärjestelmä. Joo. Siis tällaista määrää, kun lähdetään striimaamaan jostain jonnekin, niin. Sä voit varmaan kuvitella, että se ei ihan yksi ADS:llä ei riitä siihen tilanteeseen. No ei varmasti, kyllä se pitää olla vähintään 100. Sitten, no hei, kun ei se edes riitä se 100 letku. No ei tietenkään. Mut siis, joka tapauksessa... Venat tulee vähän tähän kiertoon, kun mä justiin netti taas, kun meillä on paska modeemi ja siitä irtoutuu johdot vähän omia aikaa. Mutta joka tapauksessa tilanne on se, että nämä menee kyllä hyvin pitkälti, kaikki systeemit niin menee tämän systeemin pyörittämiseen. Eli teostomaksuihin, Gramex-maksuihin, sähkölaskuihin, yhteysmaksuihin, palvelinmaksuihin, niiden konfaamiseen, kaikkeen tällaiseen. Niihin menee ihan vitusti rahaa. Ja mä oon tuottanut sisältöä ihan niin kuin tälleen tässä jo muutaman vuoden ja tää on nyt vähän lähtenyt paisuu kuin pulla taikina tää toiminta. Ei mulla ole täällä edes kunnon headsetti. Jos mulla olisi varaa 300-400 headsettiin, niin vittu mä hommaisin sellaisen, mutta ei mulla ole rahaa. Ja monta muutakin juttua, koneet on vanhoja penanelosia roskiksesta kaivettu kaikki, että eikä sinänsä mitään vikaa. Kyllähän näin lähetystä tekee, mutta jotkut koneet vois olla pikkasen tehokkaampia. Noi striimikoneet, mitä tossa on, millä tää striimataan eteenpäin, niin ei niissä mitään vikaa, mutta olisi helvetin kiva, kun tänne saisi vaikka sanotaan 2. tai 3. ADS:llä yhteyden, että pystyisi pyörittämään esimerkiksi videon eri yhteyden kautta ja äänen eri yhteyden kautta ja sitten olisi varayhteys. Tai sitten joku 4/4, mutta kun tää Lahti on sellainen käpykylä saatana, etteihän tänne sellaisia vittu hienoja yhteyksiä saa. Mitä, saanko kysyä monta konetta oikeesti sulla on pyörittämässä tällä hetkellä, siis, no eihän mä tiedä mitä tuolla servereet pyörii. Sulla siellä. Mulla pyörii 11 konetta tässä tällä hetkellä, mitä tätä pyörittää. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kytkintä, 1 modeemi ja palomuuripurkki, että... Okei, no minkälainen yhteys sulla itsellä on siellä sitten? Pitäähän sulla nyt tietysti joku yhteys. Ei, mulla on mekanen Saunalahden yhteys ADS:lle täällä. Okei. No kun mäkin tosiaan tuossa ajattelin näitä kaikkia, että lähtis tekemään tätä videoblogia ja nettiradioa, niin pitääkö se ihan paikkaansa, mitä sanotaan esimerkiksi tuolla, mikä se on se Winampin oman radion pyörittämisohjelma, onko se Sky, mikä se on Skycast, mikä se on sen
ohjelman nimi. Niin onko Southcasti kai. Joo, niin onko se totta, että se periaatteessa, että yhdellä megalla uppia, niin sillä pyörittää vain noin 2-6 kuuntelijaa riippuen laadusta? Kyllä. Ai saatana. Mutta se, että tässähän tämä homma toimii silleen, että täällä striimataan releelle, eli siis toisin sanoen tämä striimi menee täältä ensimmäisenä tietystikin, jos nyt lähdetään tekniikkaa keskustelemaan, niin tämähän lähtee ensin palvelimelle, mikä on sitten taas ihan muualla kuin täällä. Ja, ja se on sitten sellaisissa yhteyksissä, että siellä on sitä yhteyttä, ja siellä se monistetaan se striimi sitten kaikille kuuntelijoille. Eli tämä raha niinku vähän niinku kiertää siinä, että siis kunhan sulla on niitä kuuntelijoita, jotka soittaa sinne ja näin, niin sä sillä ylläpidät tätä. Siis tätä jakelujärjestelmää, kyllä. Joo, no mitä sitten, siis tää nyt on tyhmä kysymys, mutta mitä sitten